Vaan näitä numeroita. Siis Helsinkiin tulee 8 raidetta, joita myöten tänne tulee henkilöjunia. Ja ne menee tonne etelään saakka. Ja niiden liikenteen hoitamiseen ei itse asiassa tarvita kuin 14 päättyvää raidetta niillä seisonta-ajoilla, joita käytetään nykyään. Mutta jos me rakennetaan esimerkiksi lentorata ja halutaan niin kuin tänne yksi rata lisää, silloin meidän pitää keksiä jotain, millä me päästään, niin kuin, että me saadaan enempi kuin ne yhteensä 8 raidetta, jotka siis henkilöliikennettä hoitavat tällä hetkellä tuonne Helsinkiin saakka. Muuten mä niin kuin sanoisin siitä, että kyllä meillä on tietysti potentiaalia joukkoliikennettä kehittää myöskin pintaliikenteellä, ja meidän on pakko kehittää sitä muullakin konstilla kuin raskalla raideliikenteellä, koska ei taivu nämä junat eikä metrot niin kuin jokaisen korttelin ympäri. Ja sen tähän niin me joudutaan kehittämään sitä muulla tavalla, ja me joudutaan kehittämään esimerkiksi raitioliikennettä myöskin esikaupunkeihin, niin kuin on suunniteltu ja päätetty jo. Mutta nämä on pitkän aikavälin asioita, ja niihin niin kuin tarvitaan tämmöisiä arvovalintoja, koska ei niin kuin, ei voida vaan saada kaikkia asioita yhtä aikaa. Meidän on pakko sitten valita, ja poliitikkojen tehtävä on tietysti tehdä sitten niitä valintoja. Tähän olikin oikein hyvä päättää. Kaikki on arvovalintoja, ja me voidaan niin kuin tehdä semmoisia valintoja taas vaaleissa, mutta kiitän. Annetaanpas raikuvia aplodeja Jukka Tarkkalalle, Kari Ruohoselle sekä Antero Aalto, Yri Hakanen, Mari Holopainen, Tarja Kantola, Kati Peltola. Kiitos kovasti kaikille panelisteille. Nyt sitten meillä on bändi, joka esittelee.